No niin, morjesta siellä ruudun takana. Elikkäs siis, tää on meidän eka vlogivideo ja me ihan siitä lähdettiin tähän, kun meillä oli kavereitten kanssa veto, että veto 40 eurosta, että jos me ei aloita tätä vlogaamista, niin sit me ollaan niille velkaa ja jos ei kavereitten räppibiisiä uppaa sitä someen, niin sit me ollaan niille velkaa. Siitä tää kun homma lähti, että niin. Ja me kerrotaan tosiaan tästä vaan tässä ekassa videossa vaan itsestämme ja vähän tosta Niko ja Sofia nimeltä mainitsit tämän sukunimen suhteesta. niin. Siitä niin vaan. Elikkä siis vaan Milen Pyykkö ja asun Tampereella, on 16. En harrasta mitään, vähän välinkään salilla. Ei kummasempaa. Mä oon Haapaniemen Niko ja mä asun kanssa Tampereella. Syntynyt 97 ja pelailin jääkiekkoa, mutta ei enää ole napannut. Lopetin senkin. Laskettelen. Silloin tällöin pelaan golfia. Ei kummasempia. No, näette ihan tavallaan. Noniin, kerroppas vähän susta ja Sofiasta. Joo, no tässä nyt on ollut sillain, että multa on aika paljon kyselty tässä sosiaalisessa mediassa, varsinkin Aski.fm:ssä, tästä sofkusta. Kyllähän löytää varmasti mun Askilta, joka löytyy sitten sieltä seuraavasta linkistä. On ollut vähän ongelmia kyseisen henkilön kanssa, kun on alkanut tulla semmoista tekstiä, että me oltaisimme yhdessä ja oltaisimme. Tai että pitäisin hänestä jollakin seksuaalisella tavalla. Juoksisin hänen perässä, olisin häneen hulluna. Joka ei pidä millään tavalla paikkaansa. On päivän mittaan alkanut tulla vähän 20-35 puhelua. En vastaa mihinkään. On tullut maksimissaan 50-100 viestiä päivässä kyseiseltä henkilöltä, johon en myöskään ole vastannut. Ja kyseinen henkilö on myös selvittänyt kotiosoitteeni ja kyseinen henkilö on myös käynyt 10 aamulla meidän kotonamme, kun olin muualla. Odottanut alaovella, että joku menee sisälle ja sitten tullut vaan painaan ihan röyhkeästi ovikelloon. Sanonut mun faijalle, että missä Niko on, että on asiaa. Eikä suostunut kertoa nimensä. Mitä ei. Tosiaan oli meidän ensimmäinen vlogivideo. Ja tosiaan ehdotelkaa meille, että millaisia videoita te haluatte meiltä, jos ees haluatte. Mutta kyse nyt oli siitä, että meidän oli pakko tehdä tää, koska meillä oli nimenomaan kyseinen veto, 40, että me saatais. Ja toivottavasti tulee positiivista palautetta, että me saadaan nähdä se meidän kavereiden räppivideo. Mä olin todella yllättynyt, että mä sitten voin linkata sen YouTubeen tai Askiin, mutta kun asia nyt on pakko saada, että sillä voi vähän nauraa. Niin, elikkä tosiaan, jos tää nyt tässä lähtee hyvin käyntiin, että te haluatte meiltä videoita ja tämmöstä, niin kyllähän me tätä totta kai jatketaan, että ei tää mitään ihan paskaa. Niin. No toisaalta jos paljon, ihan hirveen paljon tulee negatiivista palautetta, niin mä en mielelläni jatkaisi. Tai no, mut ei nyt pientä kritiikkiä voi, mutta mä puhun nyt semmoista ylenpahtuisesta negatiivisuudesta. Et ei kai sillä niin väliä. Niin. Joo. Nää oli tässä kuva. Huiva. Williami on homo, erittäin homo. Williami, moi. Se on luja, jos pitää puhua. Moi! No niin, Petteri!